No niin tyypit, moro, tervetuloa mun ekaan Fortnite-videoon. Juu. Juu. Me mennään pelaa solo reloadia. Oottakaas hetki, mun veli pyytää sitä menemään tonne. Meni tuohon vitun lähtemään. Mihin? Tuohon vitun lähtemään. Videokuvakappale. Koko. Noin. No niin, nyt mennään pelaa solo reloadia hetki. Ja sitten, tästä tulee vähän lyhyt video. Mutta sitten mä menen ulos mun kaverin. Ui juma, täällä on hyvä shoppi. Kuusamota, okei. Ui juma, tää on täällä. Ui juma, hyvä shoppi. No, mikä tää shoppi? Pitäisikö ostaa sit, kun tulee VV? Nyt mennään. Älkää ihmetelkö, kuka tuolla on. Toi on mun kaveri. Hello. No niin. Come on, mennään Let's. Täällä on aika krihin näköisiä skinneitä. Onks tää? Aivan tää nyt. Mulla ei oo kyllä rakepoistia. Mitä tää on? Mä kuolen tänne kuitenkin. Mä voin sanoa, että GG-chatti, mä kuolen heti. What the fuck, mun haulikko ei ammu! Näitteeks te tuon? Mitä vittu? Söis. Mitä vittu? Sentään ketään ei oo kimppuissa. Miks ketään ei pyssyy? Älkää välittäkö tästä äänestä, se kuulostaa mulla ainakin ihan passion hedelmälle. Mä oon tosiaan family friendly kanava, että mä en kiroile. Ja sit täältä tulee kulman takaa heti, niin en mä voi sanoa sen vaan. Se on aina. Täältä tulee aina. Ja joku tulee tänne. Siinä kumpi on verkko. Kyllä on toinen. Mun tulee välillä lagipiikkejä, eli joo, lagipiikki. No FPS on jotain sotaa. Tällainen.
Ihan varma. Mulla on hyvä aina. Mulla on niin hyvä aina. Mä oon uusi Fortnite-pelaaja, älä... Mä oon uusi Fortnite-pelaaja. Hei, mä oon tuolta Puolasta, niin tää koskee. Toi näkyy sit kameralla, toi tulee näkyy mun YouTube-videossa. Mä pelaan edes, oh shit! Joo, moikka! Dajum. Olen tosi hyvältä paikalla. Mä ton. Oi vittu! No mennään pelaa Krevua, mä en pysty yksi. Mitä täällä on? Se on täällä. Joo. Mennään pelaa kreatiivia, koska mä en jaksa. Supersonic sopis. Tääkin on sopis. Nyt me aletaan tryhardaa. Mä en tiedä, että ehkä... Joo, te näette vaan mun normaalin screenin. Okei. Yes, kaikki tänne. Come on. Mä tiedän mun setit joo. Tästä itekin tiedätte mun setit. Älä kysy missä mä käsin. Saatte mun vaan. Hyvä. Oi. Jos ei joku... En. Let's go slider. Ei. No. Joo. Enää mä en osaa tehdä siitä trikkiä enää. Eiks ollu... Tuli... Miten mä teen... Osaan mä. Sama aina. Naps.
poistuu vaan. Mulla on kaikki kilistelyt. Ai! Moi! Kyllä. Saa tuolla tuolla. Sen takia, että mulla on auto sotkassa. Mä voin sanoa, että tää on yksi pelin parhaimmista sotkaneista. Vaikka noustiin, Moi! Haluatko sen olla tässä? Oliko tästä ottanut? Kuussia! Ai! Ota siinä, moi! No. Miten mun? Mä en edes käytä 2 HP, että ei se pitää. Aika hyvä builder. Juu, sitten. Ai mikä Tomi? Tomi tosta. Joo, se oli joku verran. Juu, pudotaan mut, hienoa! Tosi mekaaninen pelaus. Se sillä, hienoa! Just näin! Hei! Miksi sä älä häiritse? No. Yrittäkö mitä mä teen tällä? Oota. Mä menen hakee shockwadeit ja ammuta ala. Mä en tiedä. Hip hop! Hop. Ei. Väylätä. Hop. Kato menee sisään. Jera. Mä en otakaan kontrollia.
Aina ampuu Suppressor Sniper-riflellä. Monelta kertaa ihmisiä päähän, että oikeesti erilaisia. Kato. Heippa. Get out, man. Heippa. Tää reporttaa nyt ihan juttu. Oikeesti mä lähden paikkaan, mä jätän mulla auto. Mitäs mua ampuu kaikki vasta lipulle toi? Missä pois? En mä anna mitään. Oliko? Mä voin tehdä tällaista. Ota silmä. Se legi tossa S. Mä... Tää Instakin on niitä ihan Mä en oo koskaan läpi ottanut tätä. Moi. Hyvä. Ai mit! Otta. No. Ai se oli sinä! Pintalat, salala. Brr, pakari. Kabliat. What the hell? Kabliat, ininaakku. I'm so high though. Look at me. I'm sorry. I saw. At the pintalat, salala. Tralala, shatti kuuluu. Ai niin, joo, mä kuvaan videomailla. At the pintalat, salala. Shut the fuck up. Ja, shut the fuck up. Fuck off. Fuck off. Which side am I at? I'm Oh, sorry. I'm at blue. I did not remember because I was on this side. Digus. Oh fuck. No. Stop it. Okay. Oh, Go back. right. No. That is good. Stop. It's for you. Oops. Oh fuck. Oh, you got my man. Oh, yes, it's for. It's for that. Yes.
1 and 2. Wing ding ding dong. Wing ding ding dong. Mading din din dun. Mauding din din dun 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 dun. Suka, блядь! Fuck off! 1 HP. 1 HP. Ihan sama. No. 1 HP. Oot sä käytät Dream Shotgunin? Sucker. Bro! Sorry so What much. is that? What is that? What is that? Ouch. Good try. Good try. Ronaldo Messi. Ronaldo Messi. Ronaldo is better. Yes. Mulla oikeesti aimbotti, en mä jaksa, mulla oikeesti. Tässä jossain. Mulla oikeesti. The 9. Vitun midas no okei, mä oon itse vitun. Mitä Strungen? Ihan just. Ja. What? Takana. It's not a soccer. It's not soccer. Mä tiedän mitä laataa. Four. Buttons. Emotional damage. Mulla on legit, kato mun aseita. Kato kun nopeeta ampuu. Kato kun nopeeta ampuu. Kato kun nopeeta ampuu. Score. Ei täällä. Ja sit mä otan. Sit mä otan mammutin. So that's two stories. Okay. Noin. Nyt jos mä näen kuusella kuolen. Varmaan. Jops. Right, so but I'm good. Speak your English. Suka, bled. Speak your English. English, Spanish. I don't even know who's in my team anymore. Oh, you're there. Hello. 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 Stupid Nick. My aim ball. My aim is still good. My aim is still good. I don't care, bro. Shut the fuck up. Roblox, yeah, my God. Roblox is our shut the fuck up. Roblox? No. Roblox is like Shut the fuck up. Fortnite is good. Nope. Fortnite is good. I'm waiting for one. This is my car. This is my car. Oh crap. How Fortnite? do I use my boost? Oh, this is What the hell? what the fuck? Don't do that, don't do that, don't do that. Suka, блядь, ini nahkuy, ini nahkuy. Right. Okei, tää video oli tässä, Joo, nyt tuli vähän enemmän kirjoittaa.
vedän yhden tämän tapan ja no niin. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Ja please tykkää ja tilaa. Tämä on mun eka video. Heippa.